Terve! Nyt valkoisen joulun sijasta saimme mustan joulun 2013, mutta kuten näette, pukki ei lannistu, vaan jatkaa matkaa. Ja aina kuin taikaiskusta pukin vierailussa tonttujen kasaamat lahjapaketit ilmestyvät kohdalle ja lahjojen jakaminen alkaa. Olkaa valppaina, muistakaa toimia joulupukin apulaisina ripeästi, ajallaan, tasallaan. Pukki on käytettävissänne. Satoi tai paistoi, tänä jouluna sataa, ei lunta vaan vettä. Hyvää joulua kaikille ja kiitos ja nähdään jälleen ensi jouluna. Heippa!